Ei mitään hajua. Tää on yksi isoimpia tubettajia. Sä tiedät tän. Tekee Roblox-videoita. Huijaakse taas? Mä oon nyt jankujalla. Mitä nää täällä juonii? Tervetuloa uuden Nollakontsa-jakson pariin. Ja aika poikkeuksellinen jakso onkin. Nimittäin meidän ensimmäinen vieras on täällä. Jännittää ihan birusti. Miisa on täällä aivan niin kuumakuksissa. Joonkin. No teillä on nää napitkin täällä tehty. No, nää on aika hieno juttu. Siis todella hieno. Ville on tuuran. Mä rakensin nää ja sitten meidän seuraaja koodasi meille sovelluksen, joka kertoo, että kuka painoi ensin, koska tää pitää ottaa tosissaan tää kilo. Kiitos, että löysit aikaa sun kiireiseltä elämältä. Sä oot nimittäin nykyään ihan superstara telkkarissa asti ja tulit tähän meidän, tähän tämmöseen. Tää on mun viikon kohokohta oikeesti. Mä oon odottanut 6 vuotta, että te pyydätte mut videolle. Vihdoin se kutsu tuli. Ja siis mä olin ihan unohtanut, että tämähän on niinku sun formaatti alun perin, tää arvaa julkis. Me ollaan siis tehty tämmösiä ennenkin. Mä olin ihan unohtanut tän asian. Kyllä, tarkoitatko siis arvaa julkku? Arvaa julkku nimenomaan. Arvaa julkku. Tuo oli ihan birun hauska juttu aikoinaan. Mut se on 2017 tehty. Tällä kerralla tunniste julkkiskilpailussa on 2 vaihetta, kirjoitus ja nopeus. Ensimmäisessä vaiheessa nimet kirjoitetaan taululle ja jokainen kilpailija, joka tunnistaa henkilön, saa 1 pisteen. Lisäksi etu- ja sukunimen oikeinkirjoituksesta saa 2 pisteen. Toisessa vaiheessa kilpaillaan nopeudesta. Ensimmäisenä nappia painanut saa vastata ensimmäisenä. Nopeuskilpailussa riittää henkilön tunnistaminen ja siitä saa 1 pisteen. Mikäli kilpailija vastaa väärin, on hän ulkona siltä kierrokselta. Lopussa kokonaispistemäärä kertoo voittajan, jolla on luvassa kourakonepalkinto. Okei, nappia ei tarvita vielä. Ei tarvita vielä, ne vaan kuumottelee. Siis mä en voi uskoa, että te luulitte Jennifer Aniston ja Soikuksi. Joo, eikö ne ole? No kyllähän se nyt oli ihan... Mutta se oli vaan niin obvious, että se oli Jennifer Aniston. No joo, mennään vaan. En mä nyt pitti tässä kehuskella. Aika tommonen itsevarma tää meininki. Nyt vielä ei lähtisi keulumaan. Kyllä, tää voi kostautua. Tää voi kostautua. Helppo. Mikä oli giveaway, noi tulenpunaiset huulet vai hiukset? Siis mua jännittää niin paljon, että kirjaimista tulee semmosia värähteleviä. Värähteleviä. Yritikö se just luntata? No mä oon vanha lunttaaja. Ai. Joo, se on niin hyvä. Siis jos joku peleissä huijaa, niin minä. Hetki. Oho. Ai, kommentti valmiiksi. Vihdoin joku tuli ottamaan minun mantteli, eli Miisa huijaa kommentit nyt sinne. Mähän voitin aikanaan Pizza Slice Racen huijaamisella. Tää? Wow. Miten sä huijasit? Kattokaa ne jaksot, niin se selviää. Mitä? Tarkalla silmällä. Siellä on monta kohtaa, missä meikäläinen huijaa. Että Onks mennyt oikein Taylor Swift? Swift, yes. Swift on ihan oikein. Olemme Swiftaajia. Seuraava. Täh? Ei, kun tää on ihan helppo. Miten niin? Häh? Tää on ihan helppo, Eetu. Aika intensiivinen katse kyllä. Kuka hito toi on? Toihan se yksi. Yritätkö nyt huijata siinä? Artisti. Hei, niin. Eetu, tää on niinku just julkaissut biisin ja tää on ollut niinku ihan... niinku tiiä. Niin, siis mieti, tää on ollut niin paljon lööpeissä. Ei, tämähän on Ronnie Back. Voi vitsi, kun ei mennyt läpi. Mä tajusin toi. Ai että, me 2 huijaajaa hei, täällä. Hei, nyt, kattokaapas. Oikein kirjoitus. Eikö niin, Aurama, että oikein kirjoitus? Ai, hetkonen, onko ääkirjaimet? Ei vitsi. Teillä on. Ei. Se on muuten ääkirjaimet. Kyllä, ihan totta. Niisa kirjoitti oikein. Se on muuten joo. Mä arvasin, että te menette tähän. Hommon ää. Nyt oli ilmaiset. Tää on paha. 2 huijaajaa kumoaa toisen. Niin. Hei, nyt... Joo. Joo, kyllä. Ets. Siis nyt meikäläinen hiljeni. Miisa, mites huijat ties nyt vastaukseen? Siis tää on nyt vaikee. Aika hyvin valittu kuva kyllä, on. Koska tää... Älä puhu enempää vielä. Voiko antaa jotain vinkkejä sille? Ei, no nyt sun on... Mua hämää eniten toi hiusten väri. Että toi on niinku noin blondi. Mm-hmm. Tää näyttää niinku... Toi ei oo oikee blondi ehkä. Okei, no mulla okei. Okay. Hei, mitä se nyt, Eetu, nyt se turpa. Niin, ei mun pitänytkään auttaa. Sieltä niitä vinkkejä sille tuli. Mut kun mä oon oikeuden kannattaja, toisin kuin te huijarit. Mulla on nimi, mutta tää ei oo tää. Oikein se meni. No niin voi. Se on Ryan Gosling. Barbie-elokuvasta. Noin blondit. Se blondi, antoiko se blondius sen pois, kun mä kommentin? No. Voi jumma, mä en enää auta yhtään, nonni. Pieni man crush ehkä. Jah. Nää on siis katsojien ehdottamia. Nyt oikeesti katsojat jotain vähän niinku haastetta peliin. Onko nää liian helpoksi muokattu?
Oota, mä en ole vielä kirjoittanut loppuun. Noin. Pauli Niinistö. Tarja Halonen. Tarja Halonen, muistan kun se tuli presidentiksi, niin oli jotenkin edistyksellistä, kun oli naispresidentti. Kyllä. Siitä oli kauhean keuhkoaminen. Ja fun fact Tarja Halosesta, mä istuin hänen vieressään niin, TTK-finaalikatsomossa. Aa, totta. Jutustelin, todella hauska tyyppi. Ja hän kauhisteli mun siis pitkiä kynsiä. Ai. Ja hän kysyi multa, että onko noilla kynsillä päivääkään tehty oikeita töitä. Ja niin... Toi on kyllä jos niinku tasavallan presidentti roostaa silleen, että hei, ootko töitä katsellut niin, noilla kynsillä? Niin, roostaa tuupertajan. Mutta siis parasta oli se, että mä vastasin, että ei oo. Et se niinku meni okay, vielä no, näin. Hyvä, että sä olet sentään rehellinen. Niin. Nyt pitäisi olla vähän vaikeampaa okay. Vaihteeksi. Seuraava henki. Hetkone. Archie Cruz. No se tuli mulle ekana mieleen oikeesti. Meinaatteko, että olisi niinku tällainen mies oletettu? Tästä nyt on tosi vaikea sanoa kyllä. Loveksin laulaja. Okei, 2000-luku. Mikä sen nimi oli, se Loveksin laulaja? Lovex oli hyvä. Mulla on nyt monta nimeä päässä. Tää no voi sä olla oot tosi... kyllä tommonen niinku artistifanittaja. Joo. Sä tiedät ehkä ton musiikkimaailman ehkä paremmin kuin me. Eli väitätkö, että tämä on artisti? No toi mikrofoni ehkä vähän antaisi siihen. Mutta onhan näitä kaikki tehty meemitalotoureja ja muita. Totta. Mut... Aurama huijaa antaa tommosia... Blind Channel-lauleja. Ai, hei, Joel mitäs Hokka. Sä nyt... Joel, onko Joel? Hei, ootteko te ihan ulalla kanssa? Onko teillä niinku mitään varmuutta tästä? Vai pohditaanko vähän ääneen? Mä oon ainakin ihan ulalla. Mä tiedän, kuka toi on, kun mä muistin sen nime. Mä en tiedä, siis mulla on ihan blackoutti siitä sen nimestä. En mä voi vähän auttaa, jos ei. Sä annat jotain tietoa. Niin, mutta tehdään yhteistyötä. Jos mä kirjoitan tähän mikä sen... järki siinä on? Jos mä kirjoitan tähän se silleen ympäripyöreästi, mutta ette saa yhtään sinne päinkään, niin saanko mä yhden pisteen, jos mä vaan muistan sen nimen? Jos mä pystyn tulkitsemaan siitä, että sä olet tunnistanut henkilön. Nyt vaan kirjoitatte sinne jotain. Kirjoitit sä jo? Mä kirjoitin, koska mä en tiedä mikä kuka tää on, niin mä pistin tänne vaan jotain. Okei, no mä laitan, mulla menee väärin, mä en tiedä sitä. Mä mietin eka, että se olisi se... Joel Hokka. No se, tai sit Archie Cruz. Mutta luulen, että ei ole noin kiharat hiusset. Tuossa on jotain... Resemeitä käytetty noissa hiuksissa. On sen verran laitehtivat. No niin, nyt niitä vastauksia sinne paperiin. Älä nyt rupee hermoon. mä yritin, että meillä olisi yhteispeli, että me voitais niinku yhdessä näitä kilpailua. Valitettavasti kilpailua. Elli haloo. Mä pistin sen Archie Cruzin, kun mä... Se PMMPn tyyppi, ei se Mira Luoti, vaan se toinen. Ai Paula! Paula! Mitä? Hei, Vesalahan se... Vesala! Miksi mä en muistanut sen nimeä? Paula Vesala! Kato, siis se lukee. PMMP Duon toinen jäsen, ei Mira Luoti. Saanko yhden pisteen? Hyväksytään tämä. Kyllä mä... Okei, toi oli ihan tiesin. Hyvä. Saat tosta yhden pisteen munkin mielestä. Munkin mielestä. Tuli ihan bläkäri. Paulahan se. Ei vitsi, oikeesti. Siis, Ville, tää on niinku yksi isoimpia tubettajia. Jos sä oot tehnyt 15 vuotta tubea, niin sä tiedät tän, Ville. Ei mitään haju, ei mitään. Tekee Roblox-videoita. Oikeesti. Ja ajosimulaattorivideoita. Oikeesti. Striimaa myös itse asiassa. Ei hitto, siis mä oon lyö ihan tyhjää nyt. 15 vuotta. Sanoit sä 15 vuotta, Miisa, että sä oot tehnyt videota. Huijaaks se taas? Antoiko se jonkun... Sanoit sä 15? No yllätyy vaan. Onko se muka niin kauan tehnyt? No, sitä mä kysyn. Mutta Eetu, miksi sä niinku edes kerrot niinku tosiasioita? Sä annat niinku oikeita videoita. En mä anna mitään oikeita. Mä vaan kyseenalaistin tuota vuosia. Tekee ajopelivideoita. Ja striimaa. No niin, mutta onko se asia kertoo Villelle? On, kun ei Ville seuraa. Siis mä en voi uutta, minkälaisia pelaajia te oikein ootte? Ville. Mitä mä oon nyt jankuja, mitä nää täällä juoni? Niin... En mä tiedä. Okei, no näet. Tää piti olla ihan hauskaa. Mulla tuli oikeesti paha mieli, kun te juoni. Ei tää oo se, tää ei oo se, mutta no mikä se, kuka se nyt on? No näytä. Ei kun näyttäkää te. No ei, et näytä, kun katsotaan Ville eka. Mä pistin Ashton Kuster. Ihan hyvä. Ois voinut olla. Mut ei se oo siis kyllä, se. Toi enää on kyllä dead giveaway. Sille ei tarvitse opusten enää olla. Jaa, niin just, okei. Okay. Ilman kanssa mä en tiennyt. Top 1 ärsyttävin naama F1 gridillä. Oma MP. Mut siis toihan striimaa Ville. Niin, no, ajosi muu. Ai striimaa oikeesti? Joo, se striimaa, se pelaa niin. Miettikää, Max Verstappen tekee silleen, että kun oikein niin formula-kisa päättyy, niin tyyliin tunnin päästä se on jo striimaamassa ja pelaamassa sitä formula-peliä. Se on niin, se on oikeasti ihan se kisa on niin kuin onlineissa. Jep. Täh.
aivan siis selvä. Onko? Oh. Onko? Kukaan heti alkoi nämä taas kirjoittaa. Nyt mä kyllä häviin tämän, kun ei taas niinku... Eiks tää oo se, joka tota... Oppa nyt, Misa. Green Day laulee. Tuitko sä Ville sen? Mä en oo oikeesti ees sata varmaa. Ei mä en mulle mitään haju. Kääriä. Ei helvetti. Ei toi kääriä. Ei voi olla kääriä. Mä en oo varma tästä sukunimestä. Muistatteko, kun kääriä lähti Euroviisuihin? Toi on herbalisti. Toi on herbalisti. Ei oo herbalisti. Tää on herbalisti. Ei ole herbalisti. Ei ole herbalisti. No ei se ole herba. Mut siitä mä yritin tällä vähän, että toiset on mennyt mä mietin. Niin se oli ainoa, joka sai nimen oikein. Toi ei ole herbamainen toi takki. Se herban Euroviisu-video oli tosi hyvä. Juu, siinä oli kyllä harvinaista päästä näkemään tavallaan noin kulissia. Juu, taas, joo, oli kyllä hyvin tehty. Hyvä mahis, kun pääsi sinne. Häh? Mitä? Mä en oo eläissäni nähnyt noita kasvoja. En minäkään. Tää on nyt joku TikTok-trendaava artisti. No, toi on hyvin rajattu kuva. Tuossa on vähän tollanen niinku Ice Agein Sid meininki, tiettäkö? Tavallaan. Noi silmät on aika uniikit, jos pitää jotain tosta sanoa. Niin mä jotenkin ajattelin, että kasvot kuitenkin nyt näkyy tässä kokonaan. Että... Niin. Mitä sille kirjoittaa? En mä tiedä, mä nyt vaan heitin jotain. En mä keksi. Mulla on niinku mahis yhteen pisteeseen, mut nyt mä yritän, että oisko mulla kahteen Älä pisteeseen. Älä yritä turhaan, mieluummin laita se yhden. Mut hitsi, kun sais kaksi kuitenkin. Mä menen nyt täällä, mä yritän nyt yhtä pistettä vaan. No niin. Nyt ei lähde muut. Okei, näyttäkää te eka. Mä heitin vaan Ibe. Riku Nieminen vai mikä? Onko oikeesti Ibe? En mä tiedä. Mä heitin vaan Riku Nieminen. Onks tää Ibe? Se on Ibe. Mitä? Tän sä Ville keksit. Mut sit sä et... Katoit sä tästä? En todellakaan katso. Tuomari, kato katto. Mä kirjoitin ennen kuin sä... Mä kirjoitin tän ihan nyt, että Ville tietää Iben. Uskon nyt, Miisa. Eiku siis mä ajattelin, että tää on varmaan joku semmonen nuori räppäri. Mä lupaan Miisa, että mä en kattonut sun sinne. Joo. Täh? Onko se huusussa jotain... Glitteri. Jotain glitteri. Oh. Tää näyttää vähän niinku siltä, että tää olisi niinku joku tyyppi, mut sit tää olisi vähän niinku sen nuoruuden kuva. Mulla on haju, mutta... Tää on mustavalkoinen. Onko se sen takia, että tää on vanha kuva, vai onko se vaan muokattu mustavalkoiseksi? Tosi tummat silmät, tai niinku silleen tumma silmämeikki. Niinku aavistus, että tää on joku semmonen vanhempi naisartisti, mutta tää voi olla joku ihan nuorikin. Mikä otsitukka toi on? Onko verho-otsitukka? Verho-otsis, joo. Verho-otsis. Auttaako tämä Eetu sua jotenkin keksiä? Ei mitenkään. Ai verho-otsis. No sitten. No sitähän mä kumitan täältä. Tää näyttää vähän kuin taas Basson Slämärissä otettu tää kuva. Tiettäkö? Niin olisiko se sitten, mitä jos se olisikin sitten joku, joka on ollut siellä? Hei, kokeillaan sitä. Toi on aika hyvä. Hei. Boom. Voisko tää olla? Vois olla. Ei. Usko, se on Ville se. Usko. Eikä oo. Mä laitan nyt ihan, tää on vaan vitsiarvaus. Sinisabotaage. Mä pistin vaan Mandimai. What? Toi ei, että voi olla. Ei voi. Tai Ibetäkin. Jennifer Aniston. Mä arvasin, että se oli nuoruskuva. Toi slämäri juttu hämäs mua kans. Mun eka ajatus oli joku kikka. Kikka, joo. No nyt. Mitä sitten? No sit mä kyllä, sit mä pimahdan. Eminem. Marshall Mathers. Does it matter? En mä tiedä, onko se oikein kiinni. Okei, mä en ole ikinä edes kuullut tota nimeä. En mäkään tiedä, onko se oikein, mutta ehkä se on. Se on oikein. Marshall Mathers meni vielä muuten, ihan oikein kirjoitettu. Toi on kova. No nyt pitäisi tietää. Miten niin? Mikä saakelisen nimi nyt on? Mä en tiedä tän nimen. Eikä tunnistakaan kyllä. Hei, nimi on. Hei. Auta no. Mä annan nyt teille oikein vinkin. Aurinko meitä suutelee, kuin hyvästelleksi. Auttako? Mä kirjoitan Miisa tänne. Joo. Voi hitsi, tää on ihan kielen päässä nyt tää nimi. Onko tää suomalainen naisartisti? Yhdysvaltalainen. No mut Eetu, oot sä kattonut Serranan perhettä? Oon kattonut. Niin pitäis tietää. No mitä sä nyt? Miten se liittyy mihinkään tää Serranan? Tää nyt ärsyttää mua niin paljon, kun mä en muista sen nimen. Nyt meni ihan lukkoon.
tiedän. Siis kun ei vitsit, mulla ei vaan tuu se nimi mieleen, joten... Siis kun mä tiedän vaan, että hän on ollut tota noin Miki Liukkosen kanssa. Kirjoita se, niin sille voi saada pisteen. Ei sen, se on Miki Liukkosen eksä. Sä kirjoitit sen. Mutta tota noin, mulla no B-mihän se oli, joo. Voi saakeli. Sä saat sitten yhden pisteen. Okei, okay, kiitos. Sittenkin. Kauheeta, jos ei sitten oiskaan se. Niin kuin mä laitoin tän tosi silleen vähän ylimielisesti niin tän jutun. Niin mäkin. Te aloitte kaikki niin kuin heti kirjoittamaan. Jep, niin, nyt jos on mitään. Väärin, nyt on vähän ehkä nolo. 8-8. Mitä? Teemu Selänne. Vai oliko se 8? Mäkin mä laitoin 8! Kumpi se muuten on? Onko se pelkkä 8? Siis kun me tryhardattiin, että me laitettiin... Niin, että jos me saatiin tätä arvon pistettä. Ihan vaan Teemu Selänne. Se on 8 vaan. Yes. Olisiko se 8? Miinustahan tulee tuossa. Siis mä huvittain, että säkin laitat sen numero. Hei! Mulla on haju. En kyllä muuten itse asiassa muista hänen niinku ihan oikeita nimeä. Pikku G. Fred Durst. Mitä sä nyt heittelet noita? Fred Durst, Limp Bizkitin laulaja. Miksi sä sanot ääneen sen? Niin, en sanot mä tiedä. Sun juttu ääneen. Ed Speaks. Eiks Miisalla ei, mitään hajua? Ei, mulla ei mitään hajua. Kun mä en edes tiedä, onko tää vanha vai nuori. Et tavallaan tää näyttäisi, että taisi vaikka 15 vaan. Mut sitten jos tää... Joku TikTokkaaja. Ei oo TikTokkaaja. Tää, kyllä tää on joku räppäri. Kun mulla tuli yksi tubettajakin mieleen. Kuka? Toi, joka sanoo... Halpa, tai no ei, mut kummiski. Kuka tubettaa se on? Kuka se on? Kun tästä on siis 10 vuotta. Okay. Siis semmonen blondi pikkupoika silmälasi. Ai Tomska. Tomska! Mr. Tomska! Sä vastasit sen pikkugeen, minkä Eetu sanoi aina. Ei ole Kettomasa. On Kettomasa. Voi se oli Kettomasa. Aleksille. Mä en ole koskaan muuten kuullut hänen oikeata nimeä. Se on aina ollut vaan Masa. Siis tää on noloa, että mä ajattelin, että oli... Ei, niinku tää ei... 10-vuotias tubettaja. Tomska. Tomska on nykyään aikuinen. Niin. Älä! Niin se aika vaan kuuluu, että Tomska on jännä juttu kyllä. No joo. No mutta en tiedä nimeä. Kyllähän minä tämän tiedän. Lähditte kyllä niin samantien tussit vinkuen. Mutta tiedätkö sukunimeä? Mikä hitto tän nimi on? Ai niin totta muuten. En muuten mikä tiedä. Mikäs tää on sen sukunimi tää? Oisko olla? Pakko mennä sillä. Nyt mä näen sun juttus tuolta, mutta mulla on ihan sama täällä. Niin, onks tää sun sukunimi? No niin, en muuten eiks tiedä. Eiks luulis, mä kirjoitin ihan tisvalleen samoin kuin sä. En tiedä, hei tästä kyllä mitään. Marika Taavitsainen. Olisiko jotain vinkkiä? Ei, nyt Eetu, heitä sinne jotain. Nyt ei anneta vinkkiä sille. Me otetaan Miisan kanssa nyt nää ilmaiset pisteet tästä. Totta. Eikö Eetulla haju? Minkä alan ihminen? Onko TV-ala ihminen? Tekee tube-videoita. Tää tekee tube-videoita, joo. Tai on tehnyt. Onko tääkin Seronon perheessä? Tää on siinäkin, joo. Mä en oikeesti nyt jotenkin yhtään saa päähän tätä. Mä kokeilen uudestaan sitä mun kikkaa. Noi, kikka. Katri Helena. No niin, mutta mikä sukunimi on? Mikä se sukunimi on? Katri Kalaoja. Miksi en ole ikinä kuullut? Onko tää sen toinen nimi? Se on se toinen nimi. Miettikää, se on niinku silleen OK, vähän niinku tubettajat teki aina, että oli etunimi toinen niin, nimi. Marie Veronica. Niin. Nyt meillä tulee viimeinen kuva ennen kuin siirrytään tälle nopeuskierrokselle. Ui, se on muuten sitten jännä. Tämä on muuten maailman pisin video. Niin jo. Joo. Helbous. Kyllä. Helbous. Mut mikäs tämänkin nimi nyt oli taas? Virtanen. Miksi mun lyö näin tyhjää taas? Ota nyt. Tää on, mä vaan mietin sitä beemiä nyt. Mut onkohan tää se? Niin kuin, mikä tavallaan ekana tulee mieleen. Kuiteskaan. Älä yritä hämpsytellä. Eikö nyt mä oikeesti niin kuin epäilen itteenikin. Onks tää Eetu se niin kuin tavallaan sillei aika ajankohtainen hahmo? Ei oo kyllä pitkä aika ollut. Ei oo pitkä aika ollut. Kukaan ei oo pitkä aika ollut missään. En oo nähnyt moneen vuoteen. Voi vitsi, miksi mun nyt... Oikeesti lyö ihan tyhjää taas. Voi saakeli. Eikö sulla mitään siellä kyllä mä siis tiedän sen. No kerro mitä se tekee. No musiikkia tekee. Ja sen kesäkumibiisin teki just. Mikä se nyt on? Mikä se on? Mitä te nauratte noin paljon? No se kesäkumi. Okei, nyt mulla menee pasmat sekaisin, jos niinku... Joku meistä on tosi ulalla. Se kesäkumi. Mä kirjoitin siis... sen. Se on sen tekijä nyt. Mitä? Se on se naisartisti. Se, mikä vittu?
sano nyt se ääneen. Mä toivon, Eetu, että siis, ollaan samalla linjalla. Mä luulen, että sä haet nyt tässä Bessiä. Bess. Bess, ei Bess. Rapampapam. Se on rapampam. Ei, se on Auri Kananen. Ai. Ei, ei kun niin onkin. Mulla on oikein. Voi vitsi, No oli ihan Bessin, ei kun mikä se nyt on. Mä en itse tiedä, miltä Bessi näyttää. Melkein tuli paniikki, koska mä olin ihan silleen, että onks mä näin väärässä? Joo. Mut ei. Aika blurita on. Todella sumeeta. On tosi vaikee. Ei edes tiedä niinku... Pitäis tunnistaa joku kuvaa entuudestaan. Okei, okay, okei. Okay. Mä tiedän. Tää on Renas. Ebrahimi. Joo. Väärin. Mä otan riskin ja sanon Johanna Puhakka. Väärin. Pirs! No niin, nyt mulla ei ole mitään ressiä enää. Mä voin katsoa sen loppuun asti sen kuvan. Niin vai. Eli se jatkuu nyt. Helppo, helppo, helppo. Onko Kylje Jenner? Vois. Miksi piti nyt ennakoida? Mä vaan arvasin sen. Monta niitä onkin niitä Kardashianeita. En seuraa niiden ohjelmia. Katsoinko Miisa niiden ohjelmia? Kylje niitä aika monta. Viisi. Mä mietin ekasta muuten sitä Friendien Monikaakin. Jännittää. Eiks niin, että tässäkin saa puhua ja hämätä? Niin kuin no saa, okay. Ihan jos haluat olla tommonen. Niilo 22, onko? Ei, onko? Ei. Dokke Tass. Väärin. Jatketaan. Ville Lehka. Se oli tosi lähellä. Ville napit toimii. Daniel Radcliffe. Oikein. Okei, no onneksi meillä on nämä napit niin, nyt, me tiedetään kumpi oli. Tämän takia. Oli nimittäin oikeasti aika samaan aikaan. Joo. Muistetaan nyt tosiaan se, että Ville on nämä napit tänne hankkinut. Että... Niin. Onko viivettä näissä muissa? Hitto. Daniel, Pentele, Potteri itse. Kohta on taas joulu ja sitten kaikki katsoo taas Pottereita. Kohta tulee uusi Potter-sarja. Vähän jännittää. Uhka. Oletteko te pelannut Hogwartsia kanssa? Ei ole. Miks ette? Mikä, on niin mikä paljon on muitakin pelejä, mitä pelataan. Niin, mutta miksi se sitä on? No, joo, siinä. Siis jotain siinä... taikuutta. Taikuus on feikki. Siinä voi niitä taikaolentoja hoitaa. Ei, mulla on kaksi koiraa. niin. Emppu Koivula. Eikä ole. Oh, Red Carpet kuva. Niin on. Mitä? What? Kurhur. Konsta. Niin, Tubekon lukee tuolla jo. Niin onkin, niin onkin. No, antakaa mulle yksi piste. No, mutta sä oot... Nyt kun se tässä ei voi kauheasti juo, niin ei voi niin juo. Niin, kato, näinkö siinä käy? Niin, hyvä. Kärmes. Saiko tästä vaan yhden pisteen kuitenkin? Yhden, joo. Niin, kato, tää ei ole niin sitten niin justiin. No. Tää on Luihunen. Niin on. Mä oon siis toi puuskupuhu. Ei uskois. No totta. En ole yhtään puuskupuhin tyyli. No. Tämähän on muuten Aurama. Ellen DeGeneres. Oikein. Niin onkin joo. Olis voinut olla Auramakin kyllä. Ehkä tolleen niinku 150 gaussia blurina olisi voinut mennä, mutta Ellen on muuten, sehän on aika kärmet. Kankellet. Kankellet. Ai sekin jo. Ihan karmiva tyyppi. No onneksi oli blurattuna tässä videolla. Tää on hämäävä, kun nää on tämmösiä mustavalkoisia osaa. Tää on joku Miisa. Hei! Okei. Okay. Nyt otit vähän vielä. Joona Poika! Väärin. Pers! Helppo. Se on Tomas. Oikein. Siis näin. Sä hävisit. Nyt on siis... kyllä Miisa oikeesti. Miisa hei. Luulinko juuri aviomiestäni Joona Puhakan? Tiedät, niistä kohdistaa seuraavassa puurojengissä. Siis kyllä. Mä en edes tiennyt silloin, kun sä sanoit vielä. Mä olin Justin Bieber. Tästä puhutaan kotona. Oh, tekis mieli painaa jo nyt. Niin. Eiks tehnyt? Joo. Puku päällä. Joo. Mut kuka? Tuli vähän mieleen. Jussi Halla-aho. Ei oo muuten. Mä tiedän. Mä tiedän, kuka tää on. Tää on Elon Musk. Niin onkin. Oikein. Mut siis Halla-aho tuli mullekin eka mieleen. Saadaanko me tietää pistetilanne vasta lopussa? Kyllä. Kyllä. Ei mitään hajua, mikä tilanne. Ei mullakaan. Ei nyt enää hajua. Mä oon ihan tippunut kärryyn.
Tää soikkuu. Missä se ihminen edes on? Onko tuossa niinku pää vai vartalo? Varta. Hei, onko vähän soikku vibes? Onko soikku vibes? Ei, tää on nyt... Ei tää oo. Mitä hitto? Mä tiedän, mä tiedän. Tää on nyt joku formula. Sori, no mun pitää heti vastata. En mä tiedä. Markus Grönholm. Kalle Rovanperä. Niin, siis mä... Katsoitteko tekin, että tuossa on nainen, joka istuu vähän jalat harallaan ei, jonkun heinäpaalin päällä? Musta se oli niinku soikku heinäpaalin päällä jalat harallaan. Siis oikeesti. Mä rupesin huomasin, että okei, tää on joku rallikuski. Mutta sitten mä en muistanutkaan tän nimeä. Oliko sullakin siis Kalle mielessä? Siis tää Kalle on mielessä kyllä. Okay. Kalle voitti just maailmanmestaruuden. Toisen. Miksi te molemmat olette tommosia niinku no, moottoriurheilu? Tää oli vaan uutisissa siis tää Kalle. Kalleen suoritukset. Jäi. Hei, vitsi mun teki mieli heti nyt. Se on tolleen kädet. Okei, okay, nyt okei. Okay. Tää näytti ihan Miisalta apua, mun mielestä. Näyttää. Nuppuloidas. Nuppuloidas. Keikkakuva. Ja ihan varmaan Aurama vielä. Aurama on niin hyvä. Täällä on nyt kaksi henkilöä vielä jäljellä. Okay. Tilanne on erittäin tiukka. No niin, paikka. Toiseksi viimeinen henkilö. Okay. Nämä on kirjaan todella blurrisia tässä alussa. Heti rupeaa jostain omasta pääsisestä databasesta kaivamaan sitä, kuka se voisi olla. Hei, oisko? Hei, onko? Paina vaan. Sita Salminen. Oikein. Jumalation. Eetu on nyt ihan, se ottaa kyllä riskejä myöskin. Kyllä mä tiesin heti, mutta mä en uskaltanut. Niin, koska mä oon ottanut niin monta älää. Niin, kannattas vaan gamblella. Niin, tää on nyt on vika totta. Ekat biisekka aina tämmöstä, niin kuin, ettei mitään hajuu. Missä sen pää ees on? Toisella. Okei, tällä pelituoli. Aa. Se on toi Teemu Pukki! Aivan oikein. Hyvä. Siis, Teemu, hei, etikä mä sanoin pelituoli. Mistä se pelituoli keksit? Mut miettikää miten nopeasti mä käänsin. Mä ajattelin, että on joku pelitubettaja eka. Et siinä oli ihan pelituoli. Ei siinä mitään. Hyvin meni. Olipas jännää. Hyvin toimiville napit. Napit toimi. Seal of approval. Joo, ja hyvä. Hyvä seuraaja, joka koodas. Kyllä, ehdottomasti. Mutta mikä on meidän tilanne? Who's the winner? Tämähän meni aika niinku vakavaksi. Niin meni. Tämä alkoi myös aika nopeasti. Ihme hämyjä. Mä ajattelin, että tämä on niinku reilu peli. Ja kivaa. Koska mut mä oon semmoisten reilujen pelien kannattaja. Oot, mä joo. Niinku, et, joo. Mulle tärkeintä on, että pelataan sääntöjen mukaan eikä huijata. Jep. Niin mä oon aina silleen ollut sen kannalla kuitenkin. Mutta sitten tänne tuli tämmöinen huijari. Voi teitä. Pisteet ovat. Kolmannella sijalla, 17 pistettä. Ville Kankara. Oi vitsi. Onnea pronssista. Kaikki saa jotain. Kyllä tää menee Eetulle, tää kumpi menee. Kumpi nyt? No Eetu kyllä... Eetu oli ekalla? Aika hyvä tossa tällä niinku salamakierroksella. Niin, ekalle kuva. Mut sä olit kyllä tosi hyvä myöskin... Sä olit siinä kirjoitushommassa niin. Hyvä. Niin, mutta olit sä siinä hyvä. En ollut kauhean hyvä. Mikä se on pisteero sitten näitten kahden vikan? Pistemäärät ovat 23 ja 23. Eli meillä on tasatilanne Miisan ja Eetun välillä. Oi. Ekstra kierros. Miisa vastaan Eetu. Nyt tarkkana. Eetu on ollut nyt Miisa aika nopea tässä. Heti kun luulet tietävät, niin paina... Riskillä. Arnold Schwarzenegger. Kato, kun se on tolleen. Onko pelituoli? Mä en näe taaskaan, missä naama on. Mä näen sen, mutta mä en tunnista. Yes! Bes! No nyt se bes tuli sieltä. Aivan oikein. Yes! Hyvä Miisa. Mut hei, sehän tarkoittaa vain yhtä asiaa. Pääset kokeilemaan kaurakonetta. Okei. Mikä se on? 13. Mikä siellä voi olla? Katsojen ehdottama palkinto. Mikä se on? Ville ja Eetu tarjoavat Miisalle rentoutuskellunna.
Oh my god! Rentoutuskellunta! Oh my god, siis parasta! Ootsä käynyt sellaisessa? On! Semmonessa, onko se siinä suolatankissa? On! Onko se hyvä? On! Noniin, no niin, oli hyvä palkinto. Siis mä olen hengittelee sinne ihan birusti. Noniin. Kannatti tulla tänne asti. Ja kiitos kun tulit, oli kivaa. Kiitos. Tää oli kyllä ehdottomasti nyt sitä peukkoa, jos haluatte lisää Miisan kanssa. Silleen niin kuin joka toinen viikko voisin olla täällä vaikka vieraana. Ihan milloin vaan. Saadaanko liket ja näytöt ennätyksiin? En tiedä. Se on teistä kiinni. Muistakaa tilata myös Kanava ja Miisan kanava ja Ville kanava. Nähdään taas. Moro. Moro. Moikka.